Hyvää iltaa urheilusta. Suomen Urheiluliitto on valinnut joukkueen edustamaan Suomea Euroopan joukkueen mestaruuskilpailuihin. Kisat käydään tulevana viikonloppuna Turkin Izmirissä. Joensuun Katajan yleisurheilusta Turkkiin valittiin 3 kestävyysjuoksijaa. Miesten puolella mukana ovat 5000 metrin matkalla Matti Räsänen sekä 3000 esteessä Jukka Keskisalo. Naisten 1500 Suomen edustaja on Johanna Lehtinen. Suomen ja isäntämaan Turkin lisäksi Izmirissä ottelee 10 maata. 3 parasta nousee Superliigaan vuodeksi 2013. Suomen joukkueesta puuttuvat sairastellut Tommi Evilä ja loukkaantunut Tero Pitkämäki. Joensuulainen Kalevan Rasti tavoittelee viikonloppuna seurahistoriansa 4. suunnistuksen Jukolan viestin voittoa. Vuodesta 1998 lähtien Kalevan Rastin värejä kantaneella Simo Martomalla on edessä viimeinen Jukolan viesti seuransa ykkösjoukkuessa. Simo Martoma, Kalevan Rasti lähtee lauantai- ja sunnuntain välisenä yönä tavoittelemaan seurahistorian 4. Jukolan viestin voittoa. Onko kaikki valmiina viikonvaihdetta varten? Kaikki on niin valmiina kuin vaan voi olla, että viime viikonloppuna käytiin tutustumassa vähän harjoitusmaastoihin ja terveystilanne on hyvä, että kaikki on valmista. Mikä on kaiken kaikkiaan Jukolan viestin merkitys suunnistajalle? No se on viestisuunnistajalle niin ehdottomasti kauden kohokohta, etenkin suomalaisille ja kyllä näille ihan kansainvälistä huippuakin tavoitteleville niin suunnistajille se on yksi kauden kohokohdista. Juoksit itse ensimmäisen Jukolan viestisi vuonna 1990. Mikä näistä kaikista Jukolan viestistä on jäänyt erityisesti mieleen? No moni viesti on jäänyt mieleen. Tietenkin ehkä kohokohtana se ensimmäinen voitto 2004 ja sitten on muutama semmoinen vähän erikoisempi maasto, mitkä on jäänyt mieleen. Että esimerkiksi 94 luostolla yöttömässä yössä juostu viesti, niin se oli hieno tapahtuma. Vuonna 2007, kun Kalevan Rasti edellisen kerran voitti Jukolan viestin, nostit joukkueesi 6 osuudella kärkeen. Niin missä vaiheessa luulet, että viesti nyt ratkeaa? No siitä on kyllä ihan mahdoton spekuloida. Maalissa varmaan voittaa sen. Minkälainen maasto siellä Virolahdella Kymenlaaksossa odottaa? Tyypillinen kymenlaaksolainen, mutta ehkä aavistuksen verran vaativampi kuin mitä etukäteen ajateltiin, että kyllä siellä ihan hyvä suunnistuskisa on tulossa. Kerrotaan vielä, että Joensuun mailla joutuu pelaamaan tulevat ottelut ilman Lauri Kivistä. Nurmeksen Seppeen kasvatti sai sunnuntaina kankaan päässä alaraajavamman. Sairausloman pituudesta ei vielä ole tarkempaa tietoa. Joma pelaa tiistaina Kouvolassa ja torstaina Mehtimäelle saapuu Koskenkorvan urheilija. Tässä viikon ensimmäiset urheiluutiset, nyt meiltä mukavaa loppuiltaa.